Siinä on oikeastaan yksi syy, ja se on se, että mä haluttiin vielä enemmän konkretisoida sitä toimintakäytäntöä, että mitä ammatti-ihmiset voisi tehdä silloin, kun ne joutuu siihen tilanteeseen, että niiden pakeille suoraan tai epäsuoraan tulee tieto siitä, että perheessä on käytetty väkivaltaa, joko henkistä tai fyysistä. Ja jos nyt haluan vielä sanoa jotain lisäperustetta siihen, niin se on nyt varmasti se, että edelleen se konkretia on, jos ei nyt puuttunut, niin ollut aika pitkälle kadoksissa. Että mitä se käytännössä tarkoittaa, kun kohdataan joko kohde, tekijä tai sitten läheiset, jotka on saanut tiedon. Tämä on se yksinkertainen syy. Ollaan keksitty lisää ruutia niin sanotusti. Nyt on tullut uusia tilastoja, miltä ne näyttää? No, tilastot näyttää oikeastaan sitä samaa, mitä ne on näyttänyt koko aika. Et lievää nousua on nyt viime vuodelta, mutta se on pysynyt aika tasaisena. Ja valitettavaa tietysti on se, että poliisin pitämien tilastojen ja ilmoitusten mukaan, mitä ne on kohdannut, niin sehän on vain murto-osa. Että sitä on sitten suuri määrä sellaista, joka on ikään kuin piilossa. Ja siitä syystä tämä kirja on myöskin nyt tehty, että kun se on jaettu niin kuin tavallaan kolmeen osioon siinä mielessä, että mitä kohde voi tehdä, ennen vanhan sanottiin uhri, mitä tekijä ja mitä ympäristö, koska ne on usein lähiomaiset ystävät, jotka on tietoisia siitä, että on tapahtunut. Ja sitten se iso kysymys on, että onko mulla oikeus tai velvollisuus puuttua siihen ja ottaa mukaan siihen ammattiauttajia. Siinä on kaksi asiaa tuossa iso kokonaisuutta tuossa kirjassa. Se ensimmäinen on se, että miten väkivaltakierre saadaan katkaistua. Ja se on käsitelty ja käyty läpi kohteen, tekijän ja ympäristön kannalta. Ja toinen asia, joka on nyt sitten, voisi sanoa ammattikielellä, niin tämä ratkaisukeskeinen osuus, että me ollaan määritelty tämä väkivalta, sen poistuminen tai onnistunut hoito sillä tavalla, että turvallisuus saadaan palautettua tai varmistettua siinä perheessä. Ja nyt meillä on aika hyvä ja vankka kokemus tuota Lahden ensikodista ja Päijät-Hämeen puolella on tehty iso projekti Turvallinen Päijät-Häme ja siellä he on käyttänyt tätä turvallisuuslähestymistapaa. Ja se, mikä me nyt tiedetään ihan kliinisen kokemuksen perusteella, että ne, jotka on käyttänyt väkivaltaa, ne paljon mieluummin tulee keskustelemaan siitä, että miten se turvallisuus saadaan palautettua ja varmistettua niissä lähisuhteissa, toisin sanoen perhepiirissä.